Uutta ja vanhaa. Jotain sinistä. Jotain lainaa. Mitä voit tasaa? Joo. Käy. Tulee sitä vakavuutta. Käy ihan hyvin. Vakavuutta. Joku vaan Ei tämä ole vakavaa. Niin. Katsotaan. Tämähän on mukavaa työtä. Onko tämä sitä työtä? Kuka maksaa meille palkaa? Ei. Kuka vastaa? Paue on palkanlaskija kyllä, mut mä tarvitsen sitä rahaa siihen. Et sä ilmaiseksi sitä tee. 92,5 suuri. Tää pitää olla samalta toinen puoli. Ja sama telvata tää pohja tai. Hyvä, kuka tulee? Tulee! Täältä on. Mitä nyt sit tehdä? Ei yhtä mitään. Kai se niin nöpöni. Hyvä, se jätkäsi alhaalla. Äijä erotakka sieltä maasta tuoverisen vaan. Juu. Jahti-jacket on päällä. Hei sit tuosit ylöspäin. Siellä on Villi Liinat jo lei. Jaha. Jos mä tuun tohon... Mä tuun nyt läpi. Mä oon niin leija. Mene. Mene kun tulet. Kaaja menee. Noin. Pass. Ai kylväs vähän huonoksi laitettu. Moi. Ei huomioinut kylvään paikkaa nyt. Ei, tää menee taas väärä. Tarvii liikuttaa johon. Mitä me ollaan kännis? Kuka se kylvää tohon laittaa? Kuka se pissii? Joku tunnustaa, että nyt tarvitaan syyllinen. Se oli sinä. En ollut Mikko. Minä en muista sitä. Älkää liikuttaa. Täällä on löyssä piukkat. Ei se Juu, täytyy vetää toi ukko siihen. Auta sen tosta. Vedetään yhdessä. Ei hetko, menekää nyt ihan väärin. Ei. Ei. Hei, nyt täytyy laskea. Laittaa noin. Noin, siitä. No siinä. Joo. Tosta. Vetää piukka. Tätä täytyy, hei se on liian ylhäällä se tynny. No niin, sit piukka. Nyt löysä pois ennen kuin kiristää. Musta vitun. Sä olet hyödyllinen mies. Yes. Mä tykkään kun sä oot hyödyllinen siellä. Oi kauhean raksaus. Onkohan meidän... Liina. Liina. Missä Liina? Tuolla Liina. Vittu täällä on monta liinaa. Liina on huono. Laittaa Liina vähän viestettä. Kuinka täällä ole? Niin, Monen osaa. täällä on monta liinaa. No hei, vai pistääkö minä? Niin mä meinasin just sanoa. Aivan mahtavaa. Mäkin meinasin. Niin. Mä en edes ajatellut. Mäki, aito mäkki. Ei jumala. Laitaanko se tää vai tuosta tästä? Laita tästä nyt eteen. Mä oon niin mäkki. Mä voin ottaa sit edes. Okei. Mä oon niin mäkki. Putosi varmaan kuin 7. Täytyy vähän sinne saada tynnyrit. Okei. Okei. Ota, mulla on sormet perseessä. Et työnnä oikein vituus paikka. Kato korkki siellä. Voi! Pitikö tämänkin pistää tohon? Aivan mahtavaa. Tiukat pojat. Löysät pojat. Poika löysät pojat. Asia löysä. Oja, kiristäminen on sit laiton Suomessa. Päivä paski puujalkaan. Hyvä juttu. Joo.
saatana, oli ihan pakko toikin sanoa. Se on vähän. Oikein vittuun piukku. Oi. Oi, oi. Nätti. Oho. Hyvä. Loistavaa. Mahtavaa. Kaunista. Onpa työtä. Pro grillikö. Ei vittu. Nytkö sä vasta huomasit? Sit kun ollaan naamat täällä ja jätkä kuvaa noita. Niin sit onkin hieno. Pitäisi poika sinne. Moi Mikko. Toiselle puolelle laittaa kanssa. Se sammuu sit automaattisesti näyttö minuutin päästä. Oho! Ei oo mitään nyt se Joo, joo. Ei muka pääsis pensseliin täällä. Sinnekin tervaa saa joka paikkaan. Aupa ottaa sieltä! Aivan Oikein hyvä. Oikein hyvä. Aurinkokin rupes paistamaan. Ja siis, no niin, siis saunaseinät pystyy vaan.